Okei. Tää video, tää on helvetin pitkä. Mutta ennen kuin painatte stoppia, niin, mä halusin pitää tän tosi pitkänä, koska niin kun, siinä idea on se, että kun me ollaan siellä Kavin arkistolla, niin siis mä kuvailen tarkasti koko hyllyä ja sitten Mika siellä penkoo ja kaikki penkoo siellä. Mä menen vähän seuraan sinne. Niin mä päätin sitten, tai siis päätin jo siellä, että mä en editoi tätä niin kun yhtään, koska se saattaa niin kun olla, jos mä leikkaan sitä pois, mä saatan poistaa jotain, mikä jollekin voisi olla arvokasta tietoa. Niin nyt näette siis lähes leikkaamattoman version tästä meidän pienestä seikkailustamme sinne Kavin luoliin siellä Helsingin Otaniemessä sitten, että ei muuta kuin pistäkää siihen sitten hyvä asento ja nauttikaa tästä koko illan presentaatiosta. Enjoy! No niin, morjesta vaan kaikille katsojille. Tässä onkin tämmönen spesiaali homma jälleen kerran, eli kuten ehkä saatatte kuvasta nähdä, olemme autossa ja olemme matkalla kohti Helsinkiä. Ja siellä me mennään semmoiseen mysteeriseen paikkaan, mitä monet videokeräilijät ovat pohtineet, että mitä siellä voi olla. Ja se on Otaniemessä sijaitseva Kavin elokuva-arkisto. Mikä se paikan nimi on? Mulla on täällä mulla on Marko siinä, morjesta vaan. Mikko, morjesta. Ei, mitä vittua mä sanoin, anteeksi, joo. Okei, mutta moro Mikko. Morjes, morjes. Eli kansallinen audiovisuaalinen instituutti on ollaan menossa ja sinne on sovittu aika, että 10:00 aamusta oltais paikan päällä ja ihan hyvin ollaan jo aikataulussa. No niin, sä vähän niinku järkkäsit tän homman. Mistä sulle tuli mieleen tää juttu? Tää on itse asiassa ollut mielessä jo ihan siitä asti, kun on kerännyt leffoja 90-luvulta ja aikaa jo pommittanut, että pääsisikö käymään. Ja tästä on nyt muutama vuosi aikaa, kun viimeksi laitoin anomusta sisään. Ja kaikki teokset oli silloin digitoitavana Belgiassa vai missä ne olikaan. Et se oli aika mahdoton päästä siinä vaiheessa sinne. Ja nyt sitten koitin uudestaan ja heti tärppäs sinne. Oliko se vaikea saada sinne niinku lupa, niinku tiedätkö, että olis niinku innostuneita siitä, että niinku siis oli, ei, mä itse asiassa odotin, että tarvitsi jonkun kauhean audienssi tai journalistipassi tai tällaiset. Mä kerroin vaan, että on pitkän linjan VHS-harrastaja ja näin poispäin, että olisi kiva tulla katsomaan ja sit asiat eteni ja sit muutama kaverikin pääsi mukaan. Että tosi hienoa, että kutsuit mut mukaan. Kiitoksia siitä. Ja mehän tavataan pari muutakin tyyppiä sitten siinä hollilla sitten. Mutta siis siellä on arkisto, siis missä pitäisi olla kaikki Suomessa julkaistut videotallenteet. Pitäisi olla. Noin 16 000 kappaletta mun käsittääkseni. Joo, oi vitsi. Mä en tiedä, riittääkö siihen yksi video vai pitääkö tästä tehdä niin oikein video, tiedätkö, niin tämmönen epokki sitten. Niin 10 jaksoa. En tiedä. Hei, mennään katsoa kyllä, mitä sitä löytyy, mutta hei, haluatko sä vielä kertoa, sä sanoit, että sä oot kerännyt leffoja, niin haluatko sä kertoa katsojille vielä, että niin kun, joo, no, omasta harrastuksesta? Oma harrastus alkoi 80-luvulla. Joo. Koulumatkojen varrella käytiin pällistelemässä noin kiellettyä hedelmää. Ja, ai, ai, ai. Ja siinä on se 70-luvun lapsille hyvin, tai keräilijöille hyvin tyypillinen kaari, että sitten jossain vaiheessa myöhempään ikää alkaa kiinnostaa omaa hyllyä noita mitä silloin muksuna tuli nähtyä leffavuokraamojen hyllyssä ja näin poispäin. Ja, mutta 93-94, niin silloin tuli just tää Gorehoundi ja sit sitä aikaisemmin oli vielä Yöjuttu, missä oli näitä Necromanticia, Texas Chainsaw Massacre ja myytiin 7. sukupolven kopiona. Joo. Kyllä se sieltä lähti. Joo. Sieltä lähti sitten alun perin. No onko sun mielestä niin nyt tämmönen leffakeräilyhallistus niin niin internetin myötä, niin onko se helpottunut versus siihen, että 90-luvulla ei kauheasti internettiä ollut? Niin kun on se helpottunut paljonkin, mutta se mitä mä olin tuossa monta vuotta pois silleen, että mä paljon ollut missään skenissä mukana, mutta seurasin taustalta tilannetta ja se on mennyt lähinnä just keräilijältä kaupaksi ja hinnat on totta kai moninkertaistunut siinä samalla ja
Itsellä oli siinä 2000-luvun taitteessa oli tärkeintä se niin kuin sosiaalinen kontakti ja sitten oli pääsit kiertämään vieläkin kuitenkin videovuokraa muita kirppareita ja teit löytöjä ja ihan samaa periaatteessa mitä voi nyt tehdä vielä DVD-levyjen kanssa. Ja. Se DVD nyt ei ole niin kuin meikäläisen formaatti siinä suhteessa. Niin. No onko sulla jotain semmoisia suosikki keräilysarjoja tai tiettyjä titteleitä, mitä haluaisit ehkä tuoda nopeasti tässä esille tai jotain? No suosikkisarjahan on ehdottomasti tämä Sateenkaari Nordic. Ei sitä pääse yhtään mihinkään. Ui. Ja nyt siitä on hiukan nostanut päätään nämä Select-videot ja valkokantiset Disneyt, mutta kun tiedetään niidenkin harvinaisuus, niin se ei ole ihan mikään tämmöinen pikkujuttu. Joo, ne voi olla vähän kiven alla kyllä. Tietysti. Oliko sulla niinku siis vielä se sun kokoelma tää Nordikkia? Onko se hyllyssä sulla jossain paraatipaikalla vai? Ei oo. Se vaihto maisemaa kokonaisuudessaan. Joo. Siitä sai semmosen ihan kohtuun tai sanotaan mua tyydyttävän tarjouksen, niin sit se oli vielä, että sai kokonaisena myytyä, niin se oli mulle tärkeä asia. No, jos sä kuvailisit sun hyllyä, niin mikä sulla on siellä niinku semmonen paraatipaikan juttu tällä hetkellä? Se on Zombie Flesh Eaters UKX-presertti. Oi, se on kova kasetti. Ja aikanaan niin kuin todella haluttu ja harvinainen kela kyllä. Kyllä. Joo, mutta hienoa. Mennään me kuule sinne Otaniemeen ja mä otan siellä sitten uuden otoksen sitten. Kiitoksia tästä lyhyestä haastattelusta. Kiitoksia. Kiitos. Moi. No niin, matka on takana ja ollaan saavuttu tähän päähän tänne Otaniemeen ja niin siellä näkyy tää luolasto, mihin me ollaan menossa siellä. Siellä Mikko kävikin kolkuttelemassa, mutta ilmeisesti ketään ei ole vielä kotona. Meidän seurueeseen on liittynyt pari muutakin videoseikkailijaa tässä. Tässä siellä on meillä videosta tuttu Mika on siellä ja sitten Jukka. Moro Jukka, me ollaan kaikki tulossa kattoon sitten, mitä tuota luolista oikein löytyy. Ai, ui, tää vähän niinku menis vuoristorataa alaspäin niinku nyt on. Mä tulla ihmetellä, että miten se Mikko sai tänne oikein. Kyllä, kiitokset, iso kiitokset. Varmaan sarmia käy. Vähän kuin ainakin Morian kaivoksia jos tänässä. Niin. Moria! Joo, täällähän näyttää olevan kaiken näköistä, kyllä joo. Joo, eli tämähän nyt siis koostuu niinku tämmöisistä arkistosiiloista. Tässä on tämmöinen, tää on niinku tällaista uudempaa osaa tää, mistä nyt tultiin sisään. Tuolla on sitten tuonne vanhempi puoli, missä on noita pakkasvarastoja ja semmosia. Joo. Millainen materiaali on pakkasvarastoja? Siis on värioriginaalit. Niin. Väri on kaikkein semmoista. Joo. Niin ne on siellä. No. Tämmöinen tila. Tää on aika samantyyppisiä nää kaikki nää silloin muuten. Vähän erilaista materiaalia. Joo. Missäs päin löytyy videonauhoja sitten? No videonauhoja on sitten täällä. Tää on enemmän sellainen, missä. Se on vähän ehkä se, mikä tätä porukkaa varmaan eniten saattaa kiinnostaa. Kyllä vaan. Kaikkea löytyy maan kautta. Tässä on nyt siis sellainen juttu, jos ihmettelee, että mä voin nyt sen verran tässä. Mä voin ihan häipyä tuonne hommiin, niin saatte sitten hypistellä näitä. Mutta jos ihmettelette, että mitä nää on, niin näissä on nyt tällaiset, varmaan tämä harrastelijan silmään näyttää pahalta tietysti, mutta jäi, on tilattu tällaisella lätkällä. Ja tietysti tässä olisi meidän tarra, koska näitä on sitten niin paljon, että ilman tämmöistä luettelointisysteemiä näitä ei löydy mistään. Mutta muutama vuosi sitten nämä digitoitiin tuolla Belgiassa nämä VHS-nauhat. Oli se siis oikein, kun muistin, että se oli Belgia. Belgiassa, joo. Siis ihan kaikki digitoitiin? No siis niinku VHS:t, joo, kyllä. Osaatko yhtään heittää haarukkaa? Paljonko niitä oikeasti on? Niin no niitä noin laskennallisesti olisi sellainen 16 000, mutta ei niitä nyt ihan niin paljon ole, koska meillä on vähän tuo luettelointisysteemikin vuosien varrella heitellyt ihan niin kuin numeraalisesti yksi yhteen, mutta niin se ei ole 16 000. Joo. Niin toi viiva, nää siellä Belgiassa, niin
niin tota, niillä on ihan tämmöinen oma systeemi, millä tavalla niin se kulkee siellä heidän niin joo. Joo. tietokannassaan, että on oikea nauha ja oikea sisältö joo. ja näin. Niin joo. Nämä jouduttiin sitten kaikki sen takia viivakoodittaa. Okei. Okay. Siinä oli varmaan homma. Siinä oli siis niin järjetön duuni ihan oikeasti. Joo. Mä olin täällä varmaan täällä maalla niin kuin valehtelematta monta kuukautta. No, mutta onneksi ei tarvitse kerran tehdä. No ei tarvi, ei, mutta kyllä näitä vähän sitten jo näki painajaisissaankin. Oi kuvita. Onko nämä jossain järjestyksessä? Siis nämä on niinku, sellaisessa järjestyksessä oikeastaan, että tota, miten nämä on tavallaan niinku meille tullut ja miten nämä on niinku luetteloutu, että missään semmoisessa kronologisessa aikajärjestyksessä nämä ei sinänsä nyt ihan, joo. ihan yksiselitteisesti ole. Joo. Että totta kai nyt niinku suurin piirtein, mutta ei nyt sit ihan. Että tota... Että tuolta ne nyt niinku tavallaan, tuolta ne alkaa. Mut tuossa on beta-maksia. Onko tässä niinku ihan ensimmäisiä, mitä on tuolla? No siinä on kyllä jotain ihan beta-maksejakin mun mielestä. Onko se siellä yhdeltä... Oi. V2000kin. Niin paljon nämä maksaa? Ai siis tämä kokoelma vai? Paljon, voiko ostaa kympinä vaikka? No se on nyt tietysti aivan valitettavaa, kun nämä ei ole niinku mun takana millään muotoa. Että siinä mielessä, että valitettavasti. Mutta... En voi ihan nyt näitä myydä. Että... Noni. Täällä nyt on siis, tuossa on nyt beta-maksia aika paljon siinä. Näitä he ei pystynyt digitoimaan siellä Belgiassa jostain syystä. Ei vai? Tai no. ne ei kulunut niinku kauppaa. Okay. Se oli ihan selkeästi vaan VHS. Niin meillä on nauhuri. Mites V2 tonnisia? No ei niitäkään digitoitu. Joo. Ei, valitettavasti. Mä voin no sit täällä on jotain muutamia uumatikkejakin seossa, mutta... No nyt ei ole mitään varsinaisia niin. semmosia kaupallisia levitteitä. Mä en tiedä mitä nää on. Nää on jotain ihan vähän tämmösiä EPK-tyyppisiä. Joo. Tää on komiaa. Komiaa kamaa kyllä löytyy. Kansas City. Tuolla on noita sinun kasetteja. Kansas City Pomperia. Kannattaa tota vihjasta joskus, kun Suomen valtion niin kun kassa alkaa häämöttää tyhjyyttä, niin pistäkää nää myyntiin. No se taisi tosiaan häämöttää muutama vuosi. niin. Kyllä. Me saatiin just niin kuin tämä projekti saatiin kumma kyllä tehtyä ennen kuin se kaikkein pahin toi mukavillakin alkoi pahin säästökuuri. Että nyt tällä hetkellä ei ole kauheasti mitään toivetta mistään. Joo, mietin, et niin. Ihan erillisrahoituksella sitten jotain. Okay. Eiköhän teille riittäisi nuo sähköiset kopiot. Siis mun mielestä mulle riittäisi ihan vallan mainiosti, kun tässä piti jo tehdä sellainen diili, että nämä olisi pitänyt olla vähän passiivisäilytyksessä, koska tämä tämmöinen arkistotilahan on hirmu kallista. Niin. Mutta se on olemassa. Oi, no niin. Eipä siinä aikaakaan, niin sinä piti taas laittaa tänne hyllyyn. Oi vitsi, joo. Tätä on niinku... Että kyllä, sitä... sinänsä tietysti joo. Sitä on haettu. Joo, tätä ei... Tätä ei tietäisi nyt... Kekä, kukaan ei omista tätä, ainakaan meidän tietääkseni. Okei. Mutta on kyllä haettu tätä nämä. Et se on kanssa, että noista on nyt digitoitu sitten ne kansilehdet noista kanssa. Että niitä pystyy niin kuin koneella kattoaan sitten. Okei. Okay. Mistä niitä pystyy kattoaan? Siis se on siellä meidän tietokannassa. Mä voin kyllä näyttää tuosta tietysti, miten se toimii. Mutta se ei ole semmoinen tietokanta, että se olisi tuolla verkossa. Niin okei, ei ainakaan nyt vielä. No. Onko se että alkaa mennä niin kuin korvista ulos, kun tässä näin niin paljon katselin tätä. Niin... No onko sieltä mahdollista ottaa tikulle sitten niitä kansi? En mä oikeastaan koskaan ajatellut, kun tavallaan nämä oikeudet niihin ei ole sinänsä meillä, että ne olisi periaatteessa, mutta eihän näitä julkaisijoita tai kautta levittäjikään enää. Mun täytyy vielä uudestaan. Se on vähän kinkkinen kysymys. Olepa siihen kerrottu kuvaan se sen aina harvinkin. Materiaalina kansipaperit muuten. Ne ei ole sillä tavalla niin kuin... Se on ihan... Ne ei niin kuin vaadi semmoista oikeuksia myös. Ollaan vasta ensimmäisen riippuun. Meillähän on jotain kansilehtiä, on sillä tavalla kokoelmissa sillä tavalla. Tämä kamera pikkusen sivummalle. Tämä julkaisija on lähettänyt silloin. Toinen sivu. EHS on julkaistu. Toinen puoli. Niin. Myös se kansilehti on lähetetty. Meillä on jotain semmoisessa PR-kokoelmassa. No, tuo on semmoinen yksi masti haku jäi. Oikein otti sydäntä pohjalta. Kyllä ottaa joo. Täytyy sanoa, että ottaa vähän jo. Tässä on nämä meidän tarrat. Ja nämä, että näin nyt on ihan silloin. Aina on niin, mä oon muuten kahdessa rivissä, täällä on takana. Niin onkin, joo, mä huomasin. Oi vitsi.
Tässähän menisi niinku... Se on melkein pakko pitää. Muuten ne, viikko, niitä saa toimia. Siinä on tappokonetta. Et tässä on nyt vähän tämmönen 12-tippuinen juttu, että se on valitettava. Joudutaan menemään arkistointi edellä. Mm. Täällä oli näitä valkoisia Disneytä sit. Kyllä, kyllä. Mä voin tulla tästä pois, kun mä saan tän tästä, niin totta, pääset helpommin ihmettelemään. Niin, voi, voi, voi. Noi, no, tämä on se mukava työpaikka. Niin. No. Niin, onko? Onko? Nyt on ainoa asia, mitä täällä tehdään. Näitä, ei, mutta näiden kanssa puljaa menee. Aina kun aika oli sitten just pyörittelemässä näitä. Niin, joo aivan. Siinä se on. Mitäs, oot tykännyt? Joo, kyllä tykkäsin. Ai. Joo, kyllä täällä ihan... Löytyykö musta black hole jossain? Löytyykö se? Näkikö se? Ai, tää on kato V2000. Katos, joo. Se on vähän eksoottisempi. No niin. Se on se California Dolls ja semmoinen kuttaa näin. Oliks tää joku jollain haussa? No, kato. Joo, tämäkin on peitto. Ai, katos, joo. Tämäkin peitto. Mistä sen mä nappasin? Tossa oli. Se oli yks mitä mä hain, että mä näkin sit tommosen sinisellä etiketillä. Ei ollu. Tuossa on tullut ratsustaja. Tuossa. Ai. Mikäs tää on? Juuri. Tämäkin on ollut hakussa, mutta ikinä mä en. Kansipaperi mun tuosta on. Ai. Mä kuvaan koko ajan videolla, että tätä pitää katsoa hidastettuna sitten, kun tässä, tiedätkö niinku... Katsoppa, onko se musta? Musta aukko, mä etin kanssa sitä ei, just... Eikö, siis se vihreä kanti sitten mä... Mikähän se oli se? Löytyy kurvi jostain, niin mä olen erittäin kiinnostunut, mitä sieltä löytyy. Ei se löyty se, siis onko se... Huhhuh. Joo, nää on kaikki video 2000. Okei. Okay. En oo koskaan kyllä näitä nähnyt. Disney. Disney. Siinä kato niinku, nyt kun se oli Troni VHS, niin etitpä tuo V2000. Siis oli, joo, siis tätä ei äsken katsottukaan. Ei kun tää oli beta. No. Ei oo tätäkään kyllä koskaan nähnyt. No. Mikä? Tron betana. Niin joo. Kyllä me vuokraamasta muistan ne beta ja VHS. Aivan. Tää tehdä tilaa tänne, että lähtee vaikka tuolta kantattelemaan. Siellä on kyllä joo. Huhhuh, mees kattoon Disney. Ohoja. Joo, tällä videolla on useammankin kerran kuulunut on huhhuh. Ui. Niinku tää on niinku... Tää on niinku ultimate ui kyllä. Niin. Tätä ois... Videokeräilijälle kun olisi kuollut ja päässyt taivaan. Montako kappaletta, mikä sulla on Proteosta? Mulla on niin, pari kappaletta. No, mäkin haluaisin. Myös tullut, että se toisessa oli jotakin häikkää. Ei haittaa mua. Mulla pitäisi olla toinen kappale. Mua kiinnostaa se. Tuossa on kasvoa. Ja siinä olisi semmonen vaatimaton kasetti taas täällä. Tota noin, niin, Doctor Strange. Mutta tää oli niinku tosi yllättävä tää Yor kyllä. No se minä tiesin, että se löytyy täältä. Joo. Mutta kun ei sitä ole nähnyt missään. Täällä on sieltä alkuperäistä koteloitakin. Voisi tehnyt tuo Texan kotelo. Niin vaihtaa. Voisi tehnyt tuo Texan kotelo, että tulle se. Ei ole yllätty. 20 miljoona kauppaus. Joo, iso sateenkaarikana. Joo, ja palkki on metsästä. Palkki on metsästä. Eikö sulla ne kaikki ole? On, mulla kaikki. Näitäkin oli sit ripoteltu tää missä vaan, että nää ei ollu kaikki tässä. Ottaa kuvaa mistä kohtaan sitten. Joo. Aina ottaa osaan kuitenkin vetää. En voi tätäkään nähdä, mutta kyllä missä. Ehkä tuo on kaksi kappaletta. Täällä on syviä orjaa. Joo. Melkoista kuulkaa katsojat, melkoista settiä.
Ja Schwarzeneggerin kommando perkele. Löytyyhän tätä klassikkosettiä. Ohjelmoidut lihakset löytyy. Kyllä. Eikö sulla ei ole tuolta? Joo, toi valkoinen. Itsellä ei osu vielä silmään tuolla. Olis noin punaiset näitä R-videoja? On, juuri niitä. Siinä on kolmannasta yhteyttä. Ei sit, joo, sit se täytyy nähdä. Noni. Kuka ylettää? Kuka on pisi? Ei. Siinä on kolmannasta. Joo. Ja kun on snapper kotelo vielä, siitä on kuin. Onko se Betamax? Se onko se sisällä Betamax? Kaikki ole. Näitäkin Bet, no niin. Niin. Sitten siellä on joku ohje. Niin, se on. Saa sieltä kasetti. Siinä onkin melkoinen harvinaisuus. Onko sulla Mika tota? Ei ole kansipaperti kyllä, mutta joku kasetti. Tää kelpaisi kyllä. Mikähän sinä tätä tota leffaa jo julkaistu niin myöhemmin uudestaan? Niin kuin. On siitä siis toi VTC, mikä se on se? Kamerakantti. Ai ja, okei. Okay. No sekin on aika harvinainen kyllä. Ja sit tästä on myös Hotel Movie. Joo, okei, okay, no joo. Mutta tää on siitä vieläkin, kun tässä oli tää vaihtoehtoinen loppu, että. Siinä on kyllä joku perkele. Täällä on vaikka minkälaista tavaraa. Löytyy. Kyllä tää kaikki sateenkaaret näyttäis olevan. Okei. Okay. Onks siellä semmosia, mitä sulla ei ollut ikinä? Muutama. Siellä on ylärivillä kaikki. Ei oo mitään tosiaan yllätyksiä tai puuttuvaa. Ei mitään yllätyksiä oikeastaan. Ja siellä voi olla, onko siellä takarivissä mitään siellä niiden sateenkaarien takana? Ai niin, olisiko siellä toinen rivi? Niin. Ei loppu. Mitäs sitten tuolla toisessa hyllyssä? Tässä oli vasta nää. Esimerkiksi VTC:tä on aika vähän tässä. Kauhu viidakon kosto. Se on saanut toimittaa se minä-formaattina vain. No niin, Warner Home Video sieltä katsotaan. Siinä oli Disney taas lisää. Burt Reynolds. Joo, katas joo. Burt Reynolds, White Lightning. Pantasan löytyy siitä. Oi vitsit. Vitsit, mitä herkkua. Uskomattomin kokoelma ever. Vähän uudempaa vissiin. Kai. Joo, täällä on selvästi toisella puolella mennään jo vähän uudempaan settiin.
Showtimea. Kaiken näköistä. Joo, uudempaa myyntikasettia, ei ole kauhean kiinnostavaa täällä. Ei ole. Kiinnosti varmaan jotain voisi olla, mutta... En tiedä. Ja Halloweenia, ryöväre. Magnum video. Tää näköjään VTC takana. Katsotaan. Ihan valuva taivas löytyy tuolta. Vapaa kappale eli kaksoiskappale. Niin. Tää on niinku sit semmosia, mitä me saadaan ottaa mukaan. Joo, on. Lukeeks ne joku kaksoiskappale? No, tässä on kolmet. Eikä tässä joo. Niin. Eikö se ole? Eikö tässä osa 3-4? Niin. Tässä oli joo. Muutama Disney ja... Tuolla Fantasmi on tuolla. Tuolla tota... Oliko tässä... Oliko nää muut niin onks... Mitä näissä muissa? Siellä kuulee video näyttäis olevan. Tää näyttäis olevan enemmän pikkukoppa. Joo. Robokoppia löytyy. Terminatoria löytyy. Commodore K18 löytyy. Täällä ei ole mitään. Tää on niinku... Joo, tää. Ei meitä nää kiinnosta. Kun... Nää ei oo meidän juttuja. Ei. Siellä nää pojat. Nää on selvästi tää kiinnostavin osasto kyllä tässä. Enkä syytä kyllä. Onko ollut mitään hyviä herkkuja? Ei ole vielä tullut mitään yllättävää. Kyllä tässä kaikkea niin kuin mielenkiintoista on, että on. On mielenkiintoista, mutta ei vielä mitään niin kuin semmoista... Niin kuin, ei ole mitään semmoista, niin kuin, tiedätkö, ei, mitä et ole ikinä nähnyt. Niin just semmoista ei kyllä niin. Ole vielä tullut. Että ei tässä tiedä, että olisi olemassa. Tässä oli Soylent Greenia löytyy siitä. Ai. Onko se beta vai VHS? Se oli ihan voimassa. Oikein VHS. Täällä on niitä piirrettyjä, mitä ei ole, mitä Polarkin on. Mitä ei ole tuolla galleriassa, mutta ei nämä varmaan ketään kiinnostaa. Joo. Silläkin on V2 tonnisia. Niin kyllä, tässä on tosi paljon näitä video 2000. Olisiko hänen dumpannut tiekkö niinku tänne? Teko niin, aivan siinä vaiheessa. Niin kyllä. Mitä? Ja no ei näitä kukaan. Et siis sehän just tässä on, että onko niillä VHS-versioita ollenkaan sit joistakin noista, mistä on pelkät 2000. Onko se nyt riittänyt se? Oliko nämä niinku sillä ikäjärjestykset? Oliko täällä niinku vanhempaa? Sitä en osaa sanoa. Tämä arkistointimenetelmä. Siis se oli mun mielestä sillä lailla, että tiedätkö, siinä järjestössä, niitä on tullut tänne. Aivan, niinhän se hän sanoi. Eli se on todennäköisesti on niin ikäjärjestössä. Oliko tuo mitään, katoiko? Niin kuin tästä eteenpäin ei ole mitään. Joo. Mä en tiedä, että ne on tuolla puolella varmaan kaikki. Joo. Tässä on tää, mitä jengi hokee aika paljon. Aha, ratkaiseva isku. Kyllä. Siinä näkään kaikki bondit on tossa jo. Kamara oli 2000, voidaan päätellä, että siitä ei ole olemassa sinisiin liittyistä versiota. Jaa. Tutkimattomia ovat videoiden tiet. Tämä on kato kamarali 2000, mutta siinä on, ei ole sinistä etikaa. Siitä voidaan päätellä, että sitä ei ole olemassa. Joko te ton takan rivin katoitte? Niin voin käytellä, miten pääsin.
tutkimattomia ollaan. Superhatusta. Mulla on kansipaperi. Näistä neuvotella. Mitäs siellä? On Saimaa ilmiö. Pensaa Suomessa. No niin. Mummilan veriteot. Mummilan veriteot? Niin, Mummila. Mummila. Perkele. Pensaa Suomessa. Tässä alun perin on tämmönen musta kote. Tässä oli tää, mä en oo ikinä nähnyt tämän livenä. Pako Linnunrelata 3. Tuu tuonne Tervolan kattoon, niin näet siellä. Joo, mä voin tulla seuraavaksi sitten. Mä veikkaan, että Tervolassa on varmaan isompi kokoelma, koska niin kun, jos tässä on kaikki, niin... Ei, mutta onhan tuossa vielä monta hyllyä. On, on. Siis me katsottiin tuossa, mutta alkaa olemaan myyntikasettia tuossa. Jää vähän, että minkälainen kotelässä on tuossa. Tietää laittaa oikeaan koteluun. No. Niin onko sulla toi itsellä vai? Tämä on. Joo. On, on. Mä piti vain se katsoa, että mikä siinä on. Mikä se tämä on? Mitäs siinä on? Videovisio. Suomalainen videolehti. No jumat. Jumat suikka. Numero 1, 82. Ai, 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 ai. Nyt... Voistaan nyt ottaa kuva. Suomalainen videolehti. No jossakin tuon kannen on nähnyt, mutta... Texas V2000 löytyy. Silloin se vielä ikäsi kaveri. Silloin on aika hyvin näitä selvästi. Portieri. Salaisuus. Grand Prix takaa. Katsoppa Intervisionikin julkaisu siellä. Kato sieltä, joo. Harvoin niitä, ei olisi uskonut, että niitä täällä. Kyllä taas. Oho, no niin, Black Panther. Eli... Hmm. Joo, ihan englanninkieliset kannet, mutta katsotaan, niin täällä on varmaan... No se on tämän Paarion kautta United-filmin levittäminen. Joo, ei varmaan kauhean usein tule tämmönenkään vastaa kyllä. Ei, se, ei välttämättä, kato kun nehän on ne paljon omiin kansiin niitä. Niin. Niitä löytyy niitä Intervisionin kasettilla, löytyy niitä Paarion kautta Unitedfilmin. Joo. Tiedä mitä mä en tästä, en mä pysy matkassa mistä haluan. Niin kuin 90 niin tulee täällä. Ei panna epäjärjestykseen. Ei, ei pare, ei pare. Mä jään muuten pois. On täällä joku mennyt epäjärjestykseen. On 84. Varmaan. Siinä on hieno, hieno, hieno setti. Kyllä. Oh. Elokuvateatteri trailer kasetti. Showtime. Löytyykö se tälle oikea paikka? Löytyy. Se on täällä. Joo. Mä vain tänne, niin se laitetaan oikein. Se on kiva pitää kerran käsin. Niin, todennäköisesti viimeistä kertaa. Kyllä nyt varmaan jollakin on, jossakin, jos kerta on julkaista. Mulla on ollut joskus, sitä en tiedä missä on nyt. Eikö sulla ollut verikopiokansi? Oli. Kimmi muistelin. Ja se näkyy Fix Galleriassa, ja se on, tai sen huomaa nyt, kun se näkyy se alkuperäinen, niin mitä se on muokattu. Miten se oli tämä oikea hylly, kun meillä on sellainen? Hei, täällä on samaa tuota, golfivideota, mitä mullakin laatikolle. Se on, se on sitä, ui, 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 nyt alkoi kädet tutiseen, golf-opetusvideo. Ainakin 1000 euroa kappale. Onko sitä voittamatonta kosteja vielä kukaan nähdä? Ei ollut tässä, siis täällä on nämä tota, torneemit on tuolla. Pääsin tuolla. Mutta hirveän vähän siinä, mutta toi... Niin on, siis musta tuntuu, että siis minä on... Voisiko niitä olla tuolla takana? Ehkä. Oliko nämä tarkoituksella jäänyt vai vahingossa? Mä tiedän. Ei se olekaan mitään koteloita ollut. Enkä mä ole käyttänyt omia koteloita näissä. Tää osasta oli selvästi semmoinen kuumi, ainakin tähän pystyy.
Toi heti auki. Niin oli. Joku on käynyt ennenkin tässä. Tuolla lisää niitä, kun painottaa tonne päin. Joo, vois kohta katsoa sinne. Niin siis ottaa silleen, että pitää rullata sitten. Joo. Tuolla puolella ei ollut mitään, tuolla on jotain. Niin... Joo, tai en mä sieltä takaa kattonut. Että siis kyllähän siellä... Tiedä. Katsotaanpa sekin. Siellähän on näköjään heti tota noin niin... Käytetäänpä tuolla. Kadonneen maailman sankari. Katsotaanpa niitä. Tuolla on joku Lassien uusia seikkailuja. Mä oon ehkä lisännyt sen galleriaan ja vähän varmaan joku niistä Lassista lisännyt. Paco el Diablos. Kyllä täällä ihan kohtuulla jotakin on. Ihan kiva, ihan ok. Mikä? Tuolla on muuten toinen kappale, Fantasmiakin. Näitä on ilmeisesti useampia kappaleita. Niin tässä on muuten kohtuullinen kasetti. Kultasaalis. No niin. Hei, täällä on tämä. Tämä on ollut kans vähän niinku hakusessa. Mikäs se? Kato mikä... Oho. Tää on tämmönen kohokans. Kato Nordic video vielä. Jumma. En paljon tämmöstä nähdä. Siinä oli sulle. Tämähän se on sama kuin... Se on, joo. Oho, kohokantinen. Mm. Ei oo tuommoista näkyy. Ei oo varmaan kauhean montaa tuommoista tehty. No ei. No ei se ole ihme, ettei sit oo kansipaperia muuten näkyy. Niin, siinä tuli sekin selitys sitten siihen. Mieltä askarruttaneeseen kysymykseen. Ei oo tämmöstä kyllä. Tämmöinen on nätti kuin parantipaikalle. Katsotaan sitten sen Cobran 18 versio. Mun mielestä tuollakin taisi olla. Okei, okay, joo. Mikäs tää kommando? Kommando isku. Täällä on kans sitä kick-videoa. Ei jaksa alkaa tonkimaan ton. Siinä sarjassa on kolme. Sitten arvoin, että oli kolme siinä julkaistiin. Mikä ne muut leppot on siinä? No, siinä on Overletters oli tuossa ja sitten se Suburban, se jengielokuva. Okei. Okay. Yritetään olla särkimättä. Toi on kyllä, toi on huhhuh. Oho, sori. Joo, siis tässä on näköjään seuraava hylly sitten. Joo, ei, sori, mä vaan vilkasin. Ei ollut tarkoitus murskata teitä. Niin, se on hyvä. Lyödään teidät laudalta sitten. Olikin tämmönen salajuoni koko ajan. Mutta hei, mikä olisi parempi kuolema videoekspertille? Murskaan tuon näiden hyllyjen välillä. Mitä tämä oli? Siellä on tämmösi arkisto. No, ei meillä tää arkistotilassa, siis täällä päätin arkistossa kauheasti käy. Tosi joku aika sitten Yle kävi jotain kuvaamassa. Ja... Joo. Joku on joskus kysellyt, mutta sit välillä se on aina jäänyt niinku puheeksi. Joku kansilehti intoilija joskus halusi, mutta ei sit koskaan kuulunut mitään. Pääseekö teille niinku kuka tahansa käymään, jos haluaa käydä? Tietysti. Siis niinku tänne vai tuonne konttorille vai? Tänne vai... tai tuon konttorille? No tietysti niin periaatteessa, mutta harva älyää tulla tänne. Tai kun eihän täällä tietysti sitten... Oikeastaan kauheasti on niinku katseltavaa, että aika paljonhan täällä on tällaisia talletuslaatikoita, että ei olisi välttämättä hirveästi ihmeteltävää. Mutta siis toisin sanoen, ei tarvitsisi olla mikään yliopiston professori tai mikään semmoinen, että niinku... Mitä me ei todellakaan ole. Joo, me ei ole. Täällä varmaan käy siis semmoisia, mitä ainakin itsellä on käynyt siis sellaisia, että sanotaanko niin kuin...
elokuvatekijöitä, joilla on jotain elokuvia täällä talletuksessa, tai en nyt mitään niin kuin, ehkä Suomen kuuluisimpia elokuvaohjaajia välttämättä lopat täällä, mutta sanotaan tietynlaisia jotain niin kuin amatööri-elokuvien tekijöitä tai tällaisia, niin ehkä heitä on käynyt melkein eniten sitten. No. Ja sitten tietysti tosiaan niin kuin, kyllä nyt ihan jotkut tallettajat tulee katsomaan, että jos on jotain omaa materiaalia, mitä he haluettiin ja semmoisia, mutta ei tämä tilanne niin kuin sinänsä varmaan ketään kauheasti kiinnostaa. No että kyllä näyttää kiinnostavan. Niin, no, ei mä tarkoita teitä, mutta et ehkä nyt niin kuin suuria kansanjoukkoja. Harmi kyllä. Enemmän nyt tietysti käy tuolla ihmisiä tuolla meillä kirjastossa tai katsomassa jotain. Täällä on Mika Nikkes Sound sitten. Joo, meillä on nämä Nikkes hylly. Niin, mennään tuolla konttorilla, ettei täällä Säätiarkistossa ei käy niin paljon porukkaa. Ei, tää on siis aivan mahtavaa. Mä voisin viettää täällä kuukausitolkulla varmasti. No täällä kannattaa viettää ihan kauheasti aikaa, koska täällä on radonia tässä maaperässä. Ei haittaa meitä, ei haittaa. Jos joku tippuu tuolta kallioperästä. Ei se mitään, vaikka joku ruumiin jäsen tipahtaa. Ja ei saisi olla. No ei periaatteessa. Meillä on ihan niinku työsuojelu. Okay. Me tehdään semmos 5-tuntista työpäivää täällä periaatteessa. Katso, Harleen-versiot toimittaa. Yksi kansori, mitä siellä on? Niin, se on tämä on niinku lompaseko, eli saitoja toimittanut. Se ei varmaan Nikki ole toimittanut tänne. Olisiko se? Katsotaanpa tuon Supervanista, kun tämä on kiinnostettu. Onko tässä olemassa Magnum-lokosta? Ei ole. No, mulla oli se videossa yksi. Katoitko sä, mikä versio mulla? Mä en nimittäin muista, mikä mulla oli. Mä voin katsoa. Vaan toimimassa, että mikä kasetti se oli. Katoahan täällä kolmos kanava. Kolmos kanavaa löytyy. Niin, hoitomurhana. Hoitomuotona murha, kyllä. Loistavaa. Anna palaa Faskiainen löytyy. Ja tuosta löytyy Ilotalo. Elikkä tämä on julka. Okei, eli siinä löytyy nyt sitten. Sekin on nyt sitten todistettu. On, se kun se on pelkkä kansi, on tuolla on ollut. Tuolla takana näkyy olevan lisääkin. Mutta kaivapa sieltä kolmoskanavaa. Minäpä kaivan täältä, mistä on kolmoskanavaa. Oi. Nunna, murhan nunnaluostarissa kuristava, mikä toi missä on? Missä sinä näet murhan nunnaluostarissa? Suoraan edessä. Murha luonnollisesti. Ei kun luonnollisesti. Sulla on lukihäiriö. Niin onkin näköjään. Joo, ei. Murha luonnollisista syistä. Eikö mä heti toivoin, että murha nunnaluostarissa. Hui. Joo, kyllä. Katsotaan, minkälainen kasetti siinä on. Pystytkö? Joo, mä oon vaan yksikätinen nyt, niin sävi. Jaa, silloin kato videoformi. Mutta pannaan tämän sinne oikeaan väliin. Odota. Mites tämä nyt meni taas? Niin nämä oli tässä. Tämähän on, onko hieman, eikö tämähän onkin? Tämähän ei ollutkaan se harvoin. Mihin sä luulit, että se oli? Eikö se oli se. Ettäkö muistas? Turpa ruveilla Tuomolla löytyy. Hyvä. Hetki, puuttuuko tästä välistä? Aina joo, mulla on kädessä. Mihinkä se nyt tuli? Mihin väliin ne ajattelin? 3-5. No siinä. Niin, tää oli tätä Magnum. Tää on hankala, kun näin sillä lailla. Täällä on joku yksi kolmas kanava. Joo. Matkalla, mikä se on? Hei, se on se. Oi, nytkö löytyy? Nyt on semmonen, että oi. Mikä löytyy? Oi. Matka Manalaa. No niin, joo, Manala. Eli se on olemassa. Ja vielä Peetta mukaan. Oi. Kyllä tämä täällä on. Se on nyt todistettu sitten, että se on oikein olemassa oleva kasetti. Sanotaan minkälaiset kotelot näissä. Matka Manalaan. 1001 tapaa kuolla. Klaus Kinski. Tää oli vissiin tässä. Mutta se oli siellä takana. Niin, joo, okei. Okay. Koitetaan pitää sille, ettei kamalasti sekoita. Se on vähän hajannut. Missäs se on? Joo, se on siinä. Mites tämä nyt meni? Mulla on tästä 330. Täällä on 1821. Mutta siis mä otin ne kyllä tällä, että ne ei ollut vissiin alun perin. Ne ei ole ihan aakkosjärjestyksessä, mutta tuolla osa oli ihan täydellisessä aakkosjärjestyksessä.
pommiräjä. Bomb at. Tuolla on lisää nekkiä. Näkis vaan kansia tuolla. Vaihtoehtoisia kansia. Ei, näkis kun osasta ei ole nähnyt kantta ollenkaan. Ai joo. Sanon minä. Se oli varmaan aika. Nyt alkaa varmaan myyntikasettia. Joo, tuolla on myyntikasettia. Joo. Kummankin puolen. Täällä on tullut teknoja. Tää on aika. Siis niinku varmaan ihan kivaa täältäkin löytyy, mutta niinku harmi kun ei oo. Että me kuollaan muuten raadon myrkytykseen. Joo. Hei, on täällä Thorn emiäkin. Pikkupasta. Se tulee vasta sitten viimeään joskus. Mitä se aiheuttaa se raadon? No esimerkiksi keuhkosyöpää saattaa. No. Parantumatonta videoaddiktio. No. Mikä se on? Tämä on joku kolmoskanava. Otapa tuo käsi. Kolmoskanava? No niin, näkyy. Täällä on joku toinenkin kolmoskanava. Oho. Tämmösiä ei vissiin ole galleriassa ollut. Ei ole kyllä näkynyt tämmöisiä. Ota hei semmonen hyvä kuva, että voit pistää. Annanpä sieltä mulle yhteiskuva. Oi. Eli nääkö on sun mielestä semmosia, mitä ei ole? On. Ei. Mitä siis? Mitä ei ole tuolla galleriassa. Noin takakannastakin kuvaa. Joo. Hei, tämä on XY Man. Eikö se Mangongia julkaissut tuon saman? No. Elokuva. Tässä on vastaus, ei ole muuta kuin tämä ensimmäinen. Millainen juttu. Katsoksi tätä enää, panko tuonne? Pistä vaan. Muuten näkyy olevan tämä. Mikä on hakulista sen kukas vaan? Täällä on jotain Magnumia täällä. Ei varmaan elokuvan otkaa olla erikoisia. Väkivallan miehet löytyy tuolta. Ai katsos, tässä oli frekvenssiäkin. Täällä on tämä Iron Manikin. Sekin on kohtuu harvoin. Näytäs. Katsos joo. Yksikätinen kostaja. Tää on tätä samaa sarjaa kuin se on se naisen kosta tai se... Joo, niin on sitä samaa tuota... Samaa tuommoista typerästi piirrettyä kansisarjaa. Katsokko se ei mennyt tuohon. Otakko nuo hetiksi käteen? Isän tuosta, että mä en laita sitä tuolla. Tällaista nämä kannet revenneet. Varoitus elokuva sisältää kohtauksia, jotka voivat vaikuttaa mielenterveyttä vahingossa vasta. Se on täysin mahtavin markkinointi. Mutta se on myös kovin totta. Tuota työhuoneeseen, eli se on tosta niinku kun lähdetään vasemmalle tuota käytävää. Siinä on sellainen iso plakaan juoksuhaudan tie. Niin okei. Okay. Joo, vaan. Sano vaan, jos siis on kiire johonkin. Ei, mä ajattelin, että kahdelta mun täytyisi lähteä. Okei, okay, joo, kiitos. Joo. Mä katsoin Radoniita jo. Niin. Täällä on porkkaa kyllä sinne, kyllä on näitä... Mitä? Ville osasta. Mitä, että? Porkkaa. Ai jaa, no niin. Sieltä löytyy sitten. Sieltä alkaa pelkät myyntikosetta. Onko se vähän niin kuin tää Ville osasta? Kyllä. Sitten tuumme katoottiin. Mitenhän me saatais jakkaraa tänne tänne viisi? Täällä on sieltä alkuperäisiä koteloita, mitkä tahtoo, on nämäkin kyllä hapristuneet. Vaikka ne on säilytetty tällä niin oikeissa olosuhteissa, niin ei sille mahda mitään. Aika vie omansa. Ei vielä mitään semmoista. Ai. Katsopa mikä täällä on. No niin. Epäsee. Sekin tuli sieltä sitten. Niin, se näkyy tekevän. Oliks tää semmonen, mitä oli epäin... Kato! Mikäs tää Star Video? Star Videon logoilla. Voisko tää olla siis sillä, että siis sitä ei oikeesti julkaistu? Sitä on vaan tommonen niinku kappale. En tiedä. Mutta... Oliko nää semmosia, mitä sä et oo ikinä nähnyt, tiedäkö? Niin... On. Siis en oo nähnyt. Mä mietin, että on kansipaperi mulla kyllä. Niin. Mietin, mutta tota... Niin. Onko tätä galleriasta? Kuoleman hiljaista, pilfaasti. Tämä leffa kyllä siellä on, mutta miten kun tuolla kannan?
täällä tullut mitään vastaan. Hieno. Onhan täällä kyllä täällä niinku on Warneria. Warneria vaikka mille jakaa kyllä. No. Alkaakin olemaan sitten jo niin kuin 2000-luvun myyntikasettia sitten täällä. Ei tämmöistä paskaa ihan raskaa säätä. Se on kun, nää ei ole missään järjestelmissä, täällä on välissä saattaa olla jotain semmoista. Tiedätkö jotain? Joo. No. Jyräks mä jonkun nyt, jos mä vähän siirrän. Onks siellä, mitä niissä on sitten? Täällä on pelkkää jotain pikkukoppaa tommosta. Nää on varmaan, joo. On tyhjää. Onko kasetteja palkaksi vähän? Onhan tässä näitä. Tässä on mantis löytyy pikkukoppasta tämä. Niin siis onko, joo. Ei se. Tai universaali ja sitten on Invisible näkymättömissä. Onko se mukaan iso kotelos? Näköjään nämä on siis nämä kaikki siisakappasia. Kyllä nämä on pieni kotelos. Mutta kyllä tässäkin on jotain ihan mielenkiintoista, mutta niin kuin, tiedätkö, aika vaan niin kuin tulee esteeksi siihen. Aika yllättävää oli löytää kolmoskanavaa. Joo, siis niin kuin tosi jees. Että niin kuin, ja toi on niin kuin hieno, että siis monta löyty tommosta, että mitä ei ole todistettu aikaisemmin olemassa oloa. Muuta kuin kansipaperi. Niin. Ja täällä on paljon tätä kakkosjulkaisuja. Myöhemmin. Katsotaanko, tossa oli meinaan yksi. Otetaan tuosta kasetista kuvaa. Ota. Jos tuon sen verran pystyt pitämään, että missä on sitten. Minähän pidän. Pidäpä sen aikaan. Aika ihme viritelmä, että se on Stardia. Voi ihan hyvin olla, että se on joku sellainen näytekappale. Niin, ja se voi olla sillä, että se Star Video on kato suunnitelun julkaisella tässä. Niin. Mutta niin. Se on silloin, kun se lopetti toimintaa. Niin. Niin. Kun sä nostit tämän kolmos kalsorihan, se osti alun perin sen. Täällä on vielä jotakin. Joo, mä katsoin. Se oli mun mielestä aika perus. Ai, sä katsoit sen? Siellä oli väkivallan miehet oli Magnumilta, mutta niin kuin muuten aika perus. Katsoitko sinä nämä? En katson. No täällähän on näitä, mutta onko näissä kurvissa? Ei ole. Mitä ihmeen versiota nämä on? Harley-video. Kaikki saastuneet tuhotaan löytyy. Katsotaanpa sitten, mitä se on. Se on kanssa, että tämmöisellä tarvilla nähnytkään sitä. Oppa sinne vielä. Katsoppa täälläkin uusi kolmoskanava, mitä ei, noniin, mitä ei edes kantta näin. Tätä mä just äsken kuvasin tässä. Tästä ei ole nähnyt just tuota kantta. No niin, siinä olisi semmoinen. Rocket Line. Tuossa on joku aivan uusi. Eikö tuossa? Musta hei. Niin aika tyttöjä hevosia. Sinäkin päät on jo uudemme tehdä. Mielenkiintoista. Missä valkoiset CBS-foksit? Se on muu. Niin. Ota. Älä hättäile. Voi olla, että ne on jossain tuossa hyllyssä, mitä me ei ole vielä avattu edes. Ota tämä sinne. Siellä mitä? Intermezzo. Auden luostari. Ja sulla ensimmäisenä. Täällä kun alkaa myymään. Täältä ei ole Star Video. Katsoitko sinulla Star Video, mitä täällä on? En mä sieltä takaa katso. Täällä on tavoin tuolla niitä, mitä galleria väittää, että on julkaistu, mutta mitä ei ole tuota, niistä ei ole kuvia. Ei ole kuulunutkaan semmosia. Eikä siellä. Mikä tämä on? Eikö satujen maa? Katsotaan vielä tuo ala. Joo, ota sen verran katsomaan, että katsotaan tuo ala. Joo. Oi. No niin, sieltä tulee kolmos kanavaa. Sääli on sairautta. Hei. Tässä on tota
tämä kasetti on tuon OVC. Niin siis tää on tää leffa, tää Sticks of Death, Arnie Sticks niin. of Death, joo. Arnien tappamatkeri. Tätäkään ei vissiin ole galleriassa kolmas kanavana. Ei tai jolla, mutta siinä on sen kasetti kuitenkin. Joo. Pannaanpa sittenkin kuva. Joo. Arnien tappavat kädet. Tässä on kans kolmas kanava vissiin settiä. Nää on lastenfilmi. Mikäs tää? Tääkin pitäis löytää jostakin kansi. Alain Delon, katu tappoja. Mistä me löydettäis kansit? Kansi. Niin, kansit lehti. Mihin? Tähän näin. Kun tässä on näkyy olemaan OVC-kasetti sisältä. Niin, siis Arnis Stick of Death. Niin, no eikä se on ihan yleinen kasetti. Niin, siis se on se OVC. OVC. Se niin. on kolmoskanava. Niin. Tuli kolmoskanava tähän. Joo, joo. No siinähän on. Tämä, tästä mulla on kyllä kansi, mutta ei ole kasettia tähän. Jepard Sirkus. Okei. Okay. Näytäs, onko tää joku piirretty? Ei oo, ei oo piirretty. Se on vaan tämmönen hauska kansi. Ai vitsi, missä takaisin? Briljantti rockikin siellä näkyy olevan. Oo. Se ei oo mikään harvinainen. Tai no, tää teknisesti kyllä kaikki niistä on aika harvinaisia. Ai joo, mutta siis... sanotaan, että sitä kuitenkin jonkun verran näkyy. Niin. Mutta mua sen seuraavana. Mikä glitch? Mikä se tuo? On nyt ei heti sytynyt kyllä. Otapa se. Eikö Gizmo? Gizmo. Mikä kolmoskanava tämmönenkin? Maailmanhistorian huonoin keksin. Gizmo. Oho. Tämähän pitää meidän kuvata. Katsotaan sen. Gizmo. Noni. Sieltä löytyy taas uusi. Uusi. Ikinä kuulukkaan tämmöisestä. Mikäs tää? Pienet paholaiset. No se on tuttu. Se löytyy kyllä. Ei oo muut. Mikäs, no. paitsi, mikäs onks tää pyhimmis joku? Se on kalsuri. Kalsuri. Se on mikään onneksi harvinainen. Onneksi. Nämä on vissiin nämä katottu jo. Noni! Yes. Aha, onko siinä? Siinä on rare. Siinä on kohtuu harvinaista. Siinä on harvinaista settiä kyllä. Ui ui. Se on kohtuu harvinaista. Frekvenssi ja geetti. Noitahan siellä galleriassa ei ollenkaan, mutta miten... No, mutta en mä tiedä sitten, kuinka se innostaa. Niin. Kun... Siis niin kuin varmasti... Tämä on varmaan niitä suurin osa Villen katsojista mistä innostaa. Joo. Ui, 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 lasten vilmi. Joo, siis lastet on, lapset on mun kanavan keskeisin niin toi katselu, katsojien ryhmä. Mutta on siellä yksi semmoinen innokas katsoja. Joo. Mihin päin me nyt lähdet? Varmaan tänne päin. Katsotko sinä vähän täällä? Siis siinä on myyntikasettia pääosissa, ei, ei ole mitään kauhean. Oliko se, Mikko, mikä hylly se oli, missä sä kävit kattoo? Tässä jossain oli. Onko sinäkin VHS? Onko kaikki VHS? Siinä oli niinku joku, tässä oli ilmeisesti oli myyntikasettia täällä, mutta tää näytti lupaavalta tämä. Oliko se, että ei se varmaan tää ole? Mennään nää läpi nyt. Ford video. Ford Sierra esittely. Täällä on näitä Grand Prixia, näitä joku keräsi. Okei. Siinähän näyttää niitä olevan. Tuossa kuule, tässähän on tulee. Okei. Todella rarea. Wow. Harvinainen ja helvetin haluttu. Helvetin haluttu. Ilmaisutaito, voi herranen aika. Safari Rally 83. Kato nyt rantakärmeen vuosi. Malauta, nyt tulee kovaa setti. Nyt on kovaa setti. On täällä tämmöinen, että minä tiesin. No niin mä tiesin. Tuo äkkiä poistaa. Joo, mennään. Tää on liian asiallista meille. Oli joo. Tämä on liian asiapitoinen. Ei oo mitään kauhean. Ei mennä äkkiä pois. Näytäkö äkkiä pois. Se oli täynnä troni. 3000. Musta aukkoja tronia. Ei tää on varmaan kanssa... Tämä ei oo meidän. Ei. Oliko se vähän samanlainen kuin edellinen? Oli se. Joo, siis tuommoiset... Jotain rallivideoa siinä oli jotain. Ei, tää näyttää olevan filmikeloja. Vai mikä oliks tää tämmönen 8-millinen video? Tai tää... Ne on tommosissa... En tiedä. Joo. Mutta eteenpäin me näet. Joo.
Joo, ei näytä, ei näytä lupaavalta. Mutta ihan mielenkiintoista, mitä tää niinku on? Ytökkä ikkunavero. Private. Kotivideot. Kaikkia suomalaista kotivideoita. Watcher patukat. Okei. Täällä on sama homma, ei kiinnosta. No niin, ja, mutta tämähän tätä me katsottiin. Tässä me, eikö näin? Joo, tästähän me lähdettiin. No se on se paras osasto. Tää oli. Nää kaksi oli aika kovaa. Mä tain sen, täällä täällä muuallakin ollaan. Mä en muuten huomannut tätä ollenkaan Batman-kasetta. No siellä on jotain. Entäkin mä tämän. Näyttää kyllä. Siis tän mä kävin ja siis niin kuin totesin, että ei mitään kiinnostavaa kauheasti. Mutta siis niin kuin sanoin, niin paljon täältä puuttuu niin kuin semmoisia isoja julkaisijoita kyllä, että ei ole kaikki niin kuin läheskään toimittanut noita. Esimerkiksi yhtään Eldorado ei ole tullut vastaan mulle. Valkokantisia esseltejä ei kauheasti ollut kyllä, ei. Vaikka niitä on tosi paljon julkaistu. Ja siis VT sitä mun mielestä oli aika sekalaisin, mutta niin kuin, niitäkin pitäisi helvetisti olla. Katsotteko tämä? No vissiin niitä ei taida. Ei tainu olla mitään. Mitäs siellä on? Täällä on jotakin tämmösiä. DVD. Tämä digitoimattoma. Täällä olisi Devaria täällä sitten. Täällä on vielä jotain, mutta näkin on myynti. Katsotaanko nopeasti Devari-osasto vielä? No voidaan me katsoa tätä, mutta tästä puuttuu aina se mitään sinne päin meitä. Tämä on varmaan kiinteistä. Sieltä löytyy heti. Näyttää olevan ihmispaholaiset. DVD, kyllä. Joo, kyllä. Siinä se on. Sieltä löytyy. Vähemmän kiinnostava osasto tänne. Joo. Kyllä tässäkin varmaan, niin kun katsois nämä kaikki läpi, niin voisi muutaman kerran sanoa jotain. Ui, mutta niin kun, kyllähän pääasiassa tämä alkaa olemaan semmoista liian uutta. Niin on, joo. Tämä nyt löytyy tota. Se on aina, että mitä on sattunut kukakin sitten tavallaan lähettämään. Näistä jokaisin. Siinä on. Lord of Illusions. Mä en ole muuten tiennytkään, että tää on julkaista Suomessa. Se on luusuversio. Joo, okei. Okay. Siisti. Lord of Illusions. Tarviikin pistää hankintalistalle. Meinaa, muistaakseni oli ihan hyvä leffa. Enkä sitä nähnyt pitkään aikaan. Siellä on esseltä frekvenssiä. Tosta multa puuttuu tämä kansipaperi värillisenä. Okei. Okay. Sä kerelet näitä piirrettyjä? No joo, siis jonkin verran, niin. Että niitä on tota Disneytä ja Warneria jonkin verran ja esseltä ja onhan täälläkin jotain. Katsois, tässä on näitä tämmösiä pikku koppasia. Nää on hienoja. Siis mun mielestä tää kansiformaatti olisi pitänyt yleistyä, koska säästää no, paljon hyllyssä tilaa. Nimenomaan siis, edes niinku murto-osa. Niin. Sitä on usein sillä ajatuksella kyllä leikitellä. Mut toisaalta taas, niin sitten sinä menetettäis nää kaikki hauska hypistä. Oi, nyt on hyvä. Book Rockers. No. Saanko tästä kuitenkin? Mäkin se oli taas video 2000, niin näitä no. Eksoottisempia. Joo, näkyy. Siellä näköjään Euroopan vision vihreä kantista näyttäisi olemaan. Täällä on muuten Tornemia Lissi. Noniin, Tornemia Lissi. Onkin hyvä yllätys tämä paikka. Taistelijoiden saari. Imperiumin vasteiskujen jedin paluun. No niin jätkät, nyt on Halloween ja sitten sateenkaaren. Julma joksi. Mänteillä menee lujaa. Mikä on tuhoojat? Ravagers. Tuhoojat. Veriset tolle tuossa. Kalikula. En ole ikinä nähnyt VHS-sää Kalikulasta.
Etkö nähnyt? En oo nähnyt. Mulla on 2 kappaletta. No niin, poija. Siinä olis. Siinähän se siinä toli. Olis. Siinä. Siitä lähtis kuule. Halpaan tarjous hintaa. Ei maksa mit. No, siinä. Onko tää muuta? Joo, se on varmaan beta, mä veikkaan. Joo, beta. Kato tässä. Pidät sä hetken, niin mä voin kanssa. Joo. Kiitos. Noin. Pätkäreitä te biljetkin. Noniin, missä on? Missä on? Ai. Jumalaude. Jumalaude. Nyt tuli paha. Nyt tuli paha. Joku talvifestivaali. Disneyn suuremmat torjukset. Joo, nää pitää käydä läpi. No tota en oo koskaan nähnyt. Siinä tuli nyt semmonen vasta. Lobo. Oho. Eikä kyllä tätä tiedä, anteeksi, tätä tiennytkään, että on tollasena versiona. Talvifestivaali on tämmösenäkin, oho. Nyt tuli. Tuossa on vielä tuo. Joo, semmoista löytyy. Tää on niinku, huhhuh, nyt kyllä. Se on siinä järjestyksessä. Joo. Nyt on pahaa pommia kyllä niinku. Mitäs tää, oliks kellään tää hakusessa? Mikä? Ai. Se on varmaan beta taas. Mä luulen, että nää on varmaan kaikki Disneyt on betoja. Jep. Pätkäretissä tää tota ohjelmalista. Joo, niitä jonkun verran on. Muistako niitä vuokrausia joskus niitä oli niitä? Mä toppasin niitä tältä löytyy tämä sama mitä sun. Noni. Ui. Just vedin supersäkkiä, just eilen kuvasin, niin on tulossa toi supersäkissä. Niitä, vieläkö niitä riittää? Riittää. Siis joo. Niitä mitään viime käymiseltä? Joo, siis mä oon niitä hamsterin. Mulla on semmonen best of the best säkki. Tota noin, niin se tulee olemaan viimeinen laatikko, niin siellä on ihan hieno potti kyllä. Siis ei ole kuitenkaan. Hyvä. Kaikki jätkät on samaan kulmaan ahtautunut. Onko se sen merkki, että sillä on jotakin mielenkiintoista? Mä luulen, että se saattaa kertoa jotain siitä. Katoinko sä, mikä tuolta takaa, oliko siellä mitään ihmeellistä? En tätä yläriviä en kattonut vielä. Pitää vielä katsoa sitä. Tämän minä katoin tänne. Oliko siellä mitään ihmeellistä? Ei siinä mitään. Oli täällä näitä jelinpaluuta. Ja... Ai, jotain semmosia. Niin. Jotain semmosia. Niin. Semmosia jotain yleisiä kasetteja, mitkä nyt mitä harva edes haluaa. Yllättävän harvinaa. Okei, Monty-video. Siinä on kans kohtuu harvinaa. Rude Boy. Niin, Clashista kautta. Onko se joku niinku leffa on. Tehty Clashista? On. Okei. Voitko näyttää tuota brutaalia meinaa? Eikö se ole aika harvinainen? On se kohtuu harvinaa. Joo. Mä en ole ikinä nähnyt tätä suomalaista kasettia kyllä. Tämä on oikeastaan ainoa, mikä mulla on vielä hakussa näistä tästä sarjasta. Joo. Tuota ei oo näkynyt. Nyt näkyy. Niin, oliko sulla, Mika, kaikki Emmanuel? Siis ykkönen ja kakkonen. On. Mikä se tänne? Hotline. Näytä sieltä. Puhelumurhaaja. Uh-huh. Tämä on joku aivan outo. Varmaan tälläin, kun mä katon jälkeenpä tämän videoon, niin sitten näkyy semmoiset. Oi vittu, se oli toi! Siellä oli toi! Mä ootko tänne taikistaa toi ja toi? Niin. Kyllä tää on ihan kattomisen alkeen, niin kuinka se. Okei, agentti OSS Riossa. Eiks tää oli tää, mistä niinku... Tää. Eikö se vaihtanut mulle? Joo, vaihdoin, joo. Eikö se ollut se, mistä huudettiin? Niin, siis joo oli. Ei sitä huudettu paljon. Tai siis... Eikö se myynyt se... Siinä on niitä punakoppasia. Tässä on, joo.
Sinbad ja Tiikerin silmän näköjään tällaisena julkaistu. On varmaan se toinenkin Sinbad sitten. Ei ole. Ei ole. Ei. Joo. Kuningas Helvetinmäki on toinenkin kappale täällä. Täällä ei taida näitä R-videoita olla. Siis tää on ensimmäinen. No, täällä oli muutama. Ai ja, okei. Siellä oli muutama täällä. Täällä on toinen manaaja. No niin, anna tää. No tuolla oli yksi, täällä on peittokappale. Joo, no, no en mä oikeesti. Olikos nää, ne oli vissiin 582, olikohan ne tässä? Ei. Ei varmaan. Viisi vanit ne, aina on sulla siinä. Täällä on nää, Disneytä on tässä. No niin, anna minä panen tuonne, niin. Tuonne oikeaan paikkaan. Mä en kerännyt vielä, itse asiassa mun piti ne. Joo. Ihan just. Joo, ei mitään. Alfredo, Alfredo. Ei mäkin en. Mitä näitäkin tarina on? Jotain niistä parit kuuluu. Kurmi video. Alfredo, Alfredo. Sinä kansi olleen. Ei joo. Mikä Alfredo? Alfredo, Alfredo, Visa Mäkinen. Joo. Onks tää joku semmonen... Siis se on joku Visan filmi, mitä ei julkaista. Hei, löytyisköhän täältä sitten tota... Alfredo, Korpo. Alfredo on... Sitä mä oon vähän etsinyt, missä nää kurlit mahtais olla, mutta... Toi... Oli tuolla kurlilla, mutta kun niissä oli aivan ihme, ei ollut kurlilla omilla tarpeilla. Joo, joo, joo. Jos löytyis Korpo paratiisi palaa täältä jostain. Siinä nämä laitettiin tuli tuonne. Joo. Mä oon siinä päälle. City on tosi siistiä. Siellä. Mä kuvaan sinne. Siellähän Torn Emiä on jonkun verran. Oho, oi, oi, pitkä, ei pidä palaa. Heitä nimi Soldier sieltä löytyy. Ei ole löytynyt sitä. Tohon vissiin loppuu. Joo, joo. Sitten alkaa R-video Jerikotto. Niin... Joo, vetään ne taas tohon kiinni. Täällä mä kävin kiivassa. All right. Täällä on näitä soltaimia, niin tuota, näistä puuttuu vain kannet. Mulla olisi kyllä kannet näille antaa, mutta ei vaihtaisikaan ne kansia kasettiin. Mikä se on, humanoidi? Niin. Suoraa toimintaa. Niin. Vaihtaisikaan ne tuota, suoraa toimintaa. Miten se tämmöinen etiketti? Näytäs. Oho. Okei. Okay. Jos tämä nyt on tuknorri. No, kyllä se varmaan on. Jes, hemmasen napalua. Tiikerin silmä, Rocky 3. No, taitaa olla, nää on tätä kirjastokamaa sitten vissiin. Joo, täällä päin. Mitä? Kerittiä. Löytyykö Mysterians? Meillä on sama. Mulla löytyi Mysterians jollain erittäin ihmeellisen julkaisella. Ai jaa. Missä? Missä se löytyi? Se oli ilman kansia. Se oli ihan niin kuin valkoinen beta. Ja sitten siihen oli kirjoitettu vaan Mysterians. Okei. Okay. Ei mitään kansitaidetta ollut. Ei mitään. Okei. Okay. Se on varmaan, siis varmaan joku on sillä, että ne on vaan toimittanut vaan kasetin tänne. Joo. No siellä kätevä itselläkin kotona tämmöinen tarkistaminen. Joo, kyllä. Ja siis näin korkea vielä, aivan mahtavaa. Mä veikkaan, että näitä on vähän vaikea kyllä asentaa kotiin tämmöisiä hyllyjä. Paitsin hoito. No ne. Täällä on muuten Sannonkirkko. Mandingo on kanssa. Ennen keskiä, että tapasinkin olin tavata niin mitä? Ei ole tietoa? Ei ole tämmöistä tietoa. Ei missään mitään tietoa? Ei ole kyllä mitään tietoa. Näytä Nuortikin kasetti.
näytäpä vähän takakantta sitten. No, elokuvan tapoita sijoittuvat Hollantiin vuonna 1940. No niin. Eli löytyy siis semmosia, mitä ei ole. Ei ole tietoa. Ja siis nämä oli kans. Nämä oli kans nämä purehtiva pommikone. Talvifestivaalin, ei löydy mistä. Tästä on uusinta julkaistu sinisillä kansilla. Joo. Tiedossa aiemmin, mutta ei tätä. Laki. Siellä on takana aika paljon kyllä. Olisi jos punaisissa, mitä kolmannasta yhteensä oli parasta tehosta. Onhan tässä tää. Mulla ei tätä kyllä. Se on kyllä kova. Haudan kirous. Se metsä löytyy. Se on kova. Ai, mikäs näköinen tässä? Onko sinäkin? Tuntuu betalta, kun tää on niin kevyt. Joo. Tuossa olisi kova löytää. Haastaja, snapperi. R-video. R-video, joo. Se on ihan mukava löytää joskus. Mikä muraa? Muraa rae. Westroniakkaan täällä on tullut näkymään. Ei joo, siis Jorri. Kaikki harvinaisin. Se niin löytyy, mutta mitään muuta. Se on, taas, se on eri sarja. Niin, mutta siis se, että niin kuin, mutta siitä mustakantista ei ainakaan mun silmään tullut yhtään. Se on niin eri sarjaan se iso koppa niin kuin tuo. Pääsinkö mä tästä ohitettua? Ei missään nimessä. Nämä mä olen kattonut. No niin, vaihdetaan. Mistä nämä oli? Jaha, se on varmaan tosta. Joo, siitä välistä. Panna ne sekaisin. Joo. Panna ne tuolle. 5, 8. Electric Blue. Emmanuelle keltainen en. Miten mä nyt menee järjestelmään? Nyt on ihan kiva. En ole vielä kuvannut. Ei ole vielä, se on tulossa vielä. Itse menin myös spoilaamaan tähän vähän. Tuolla on voittamaton kostaja. Sieltäkö löytyy? No niin. Mikko, oliko siellä jotain valkokantaa? Samanlainen Pekka. Siellä valkokantaa. Ei kun tuo. Mitä no, Beastmaster pungattu. Niin haluaisit niitä. Ei sun säännäkään veihua sen. Pois. Joo, tämäkin on peettä. Tämä on paskaa, on kaikki peettä. Siinähän oli, näköjään. On tuossa se sinun. Näköjään, ja tähtien sotaa löytyy. Onko se sitten betana, vaikka... Se tuntuu kevyä. Näyttää, että nämä arkisto on panostanut, tai siis niin kuin, tänne on näköjään pistetty nimenomaan betoja. Olisiko... Se on, julkaisi on saanut sitten valita varmaan, että niin. Se pistää. Niin... Olisiko niin kuin kelannut, että se on kestävämpi tai jotain? En mä tiedä. Varmaan minkään helppi. Käy vähiten. Ei tullut soltaan aika. Ei ole näkynyt. Ei niin aivan totta näkö niitä legendaa. Se olisi semmoinen aika niinku kohtalainen löytö kyllä täältä. Minä olen tuomari. Paljon kyllä puhuttu niitä kumatokelaisia, jos niitä ei tosiaan ole tässä.
10 kertaa vielä kasvattaa. Tuusta versiota mä näin. Ai joo, en mäkään. Mä en tajunnut äsken, kun siis... Mä katsoin. No. Se on V2-tonni. Sillä se on tuota. Ja se jossain kato kummallakin puolella. Kyllä, kaksipuoli. Onko se kansipaperi sit leikattu vai onko se tota... Mä voin sit tosta leikattu. No niin, sit se selittää. Ei, täällä tota... Täällä tehty toista tonnilla. Tulin katsottua. Oletko sä aina ylimmäisen? En kattonut muuten. Tämä mulle ei kans katto, mutta tämä. Mutta nyt mihin taas pääsis. Kestääks mä sen verran? Ei ne varmaan kestä seis. Ei, ei. Tämä väli on vielä katto. Puusot ja miekka miekasta. Maissa lapset kornan kujaa. Tyyni tulessa syntynyt. Liho kirves siinä ainakin näkyy ylhäällä heti. Tuli siinä seinäjään tasan katoin sitten. Joku kasano, kuka on päihässä ylää? Ei, mennä kenekään. Se mennä tuota Villen tuohon selälle. Niin. Tääks siellä on? Ei näytä kauhean hyvältä. Mitäs siellä on sitten? Siis näytti olevan Geritti. No, Geritti. Geritti. Joo, Scan video Gerittiä on tuolla. Nyt se kaatui siihen. Seuraavan kerran, jos tulee tänne, pitää pyytää portaat mukaan. Joo. Taistelun rekka. Yes. Oliko Villellä se? Oli. Joo. Löytyy, mitäs sieltä löytyy? Mitäs sieltä? Veristä hylsyä. Mitäs täältä löytyy se? Ja mikäs sulla olisi hakusessa se? Kansas City Bomber. Kansas City Bomber. Ei ole täälläkään vielä sitä. Onko se semmonen niin kun, mistä on epäselvää, onko sitä julkaistu? Ei, onhan se, kun Svesseltin on se julkaistu. Niin. Mutta olisi mukava nähdä kasettikin. Niin. Haluaa tästä anteeksi. Joo, meni vaan. Kun niin kuin tämä en tunnistanut tätä sivukantaa. Joo. Ja sen takia, että täällä on nähdä. Tässä on myös kohtuullisen harvinaisen nordikki. Joo, se on harvinaisesti. Kyllä. Naiskentelevät nymfot. Eikö toi just vähän aikaisesti ollut tuolla puutonetissa muistaakseni? Tai joku se taisi olla peettävä. Joo. Oli se siellä. Tuommoista yllättävää länkkäristä on kattunut. Joo, en ole nähnyt. Se on yllättävää vielä. Okei. Ja tämähän on loistava ja tuo on hyvä. Juu, siis nää on kyllä, ne on alan klassikoita. On kyllä hyviä. Siellä on molemmat saftit ja sakaali. Katsotaanpa tuon sakaali vielä, että onko siinä. Tämä on tässä se kakkospainos. Tässä olisi ykkös, eihän ne huomaa, jos olisi vaihtaa. Ei tässä. Annas mä katson tuon saft- ja orjakauppa. Tää puuttuu meikäläisestä kyllä. No niin, siinähän se on. Mistäs tää mahtoi olla? Se oli varmaan se jossain. Siinä on noin. No niin. Ai niin, on numero. Tässä ne on numero. On numerojärjestys. Mistä mä jäin kattomatta äsken? Tämä väli on koko. No, tohkeessa. Oliko tässä se, että kun täällä oli niin paljon tuhinaa oli äskenpä? Varmaan joo. Mutta missä se Def Smith ja Johnny Jairus? Def Smith ja Johnny Jairus, se löytyy. Tervolasta löytyy. Mikä? Ted? Mutta siitäkin on tota, puhuna se hopeakantinen, kun mä en ole ihan varma se gallerian versio, niin mistä se otettu se kuva. Sieltäkö löytyi nyt Kansas City Bomber? Siinä oli ykköshakuja. Jumalauta. Sitäkö ei löydy mistä? Ei. Mistäkö ei johtuu, että se on niin? Ei, no se kuitenkin näyttelijä on semmoinen, mitä on jään kaiken kerätty. Niin. Onko se juuri se, että on kerännyt talteen, että fanittaa tätä? Varmasti. Kansas City Bomber. Viimeinkin se tuli sieltä sitten. Että se, nyt. Aika saakin. Nyt voidaan tyytyväisenä. Täällä on niitä hopeakansiakin. Joo, homma on sulta saanut. Oliko se hopeakanna? Joo, siinä on ne keltaiset etiketit. Niin joo. Se, joo. Se,
vaihin. Ja sitten täällä on Jumalten taistelu ja nyt löytyy Disneytä täällä taas. Siinä oli kipparikalle, oliko se se rima? Joo, tämä ei ole nähnytkään vielä. Ei kun ne oli varmaan alkuun nähty. Joo, niin alussa katsottiin. Heitä noin roskakasetin. Jumalten taistelu ja tappajahait pois edestä. Otetaan Disneytä ensin. Sieltäkö on vielä jotain Disney Stash, mitä ei vielä nähty? En ole varmaan, siis kun näitä saattaa olla sitten tuplana itse asiassa tuolla toisella. Joo. Häh? Aa, katsotaan, siitä mä otan kuva. Mikä? Tää mulla on se. Niin joo, mikä se oli? Sukelsavalla maailman ympäri. Oho. Huhhuh, siinä on vähän haastetta sitten V2-tonnisena kerätä näin Disney. Joo, siis. Ei jos se. Mitä siellä on? Riitän niinku haastetta. Mikki hiiri vauhtipailla ja. Joo, siis. No niin, katsotaan sitten. Mitä sieltä? Katsoppa mitä sieltä löytyy. Saanko sinne? Saa. Kyllä mä näen. Superflying menihän sinä olit. Superflying man löytyy. Ja Karjon kulukuriton ja koston veressä. Oi. Annapa nuoton takas, että pystyy järjestys. Myönnetty versio. Kun jollain oli se Koskimäellä vai miten enää oli? Eikö silläkin on se lyhennetty versio? Ai joo, kun mitä se sitten, mä en ymmärrä, tässä oli jotain se kuuluu sinne. Mikä tässä on tämmönen? Tapotta se R-viri. Tapa kätteen tuo. Otan kuvan siitä nyt jään. Muistan. Ja nyt onko sinun minkälainen kotelo sinun on. Mikä helvetin pikliksi? Kuoleman jäätikkö. No niin, kiitoksia. Näytäs vähän mullekin. R-video. Joo. Onko sulla samasta etiketistä? En muista minkälaista. Joo, mulla on semmoista painettu teksti. Joo. Mistä emme tilaa nappusi? Tuosta. Näytäpä sitä Aliensia tänne. Joo, tää kiehtoo kaikki. Joo, ja kaikki haluaa katsoa Aliensia. Tuossa oli muuten Commandon, varmaan huomasitte Commandon tuossa. Joo, se oli tuossa vähän matkan päästä tuossa. Oli se tuolla. Se on niitä kaksi. Okei, joo. Niin tää tosiaan videoversio, 2 tuntia 8 minuuttia, eli poikkei tästä 2H12 minuuttia, niin kuin sen 4 minuuttia sitten, mikä on sitten tuotu videolle. Tai siis, onko se mahdollista, se on alun perin ollut leikkaamaton toi, niin kuin, ja sitten siitä on tullut uusi versio just videolain takia. Täällä katson näitä. Mikä se tämmönen? Planeetta Omega. Oho. Se mun taitaa auki. Joo, toi mulla. Täällä on muitakin robottien kapina. Puuttuu 12 sarjasta. Mitkä sieltä puuttuu? Mä en nyt muista ulkoa. Vaikea tehtävä olisiko. Ja sit. Näytä. Sais tuota. Elikkä täällä on tämmönen kuin robottien kapina. Joo, se mun varmaan. Mitä videoita noin on? Mitä, siis mikä julkaisi jotain? On, VCM. Se on se cartoon video. Joo. Sarja. Missä on näitä japanilaisia anime-piirrettyjä. Julkaistu. Joo, nyt on. Onpa tiukka sovitus. Voitko näyttää sitä, mikä on ihan sun nenän edestä? Breeders. Me juuri menisin sitä katsoa. No niin. Katsotaanpa millä nauhoilla. Säkili, siis, onko Norjan paska? Oliko tämä Finlandin nauho vissi? Ei ole vielä on Suomen nauho, eikä ole kelattu edes alakkoon. Siis, no. Siis mulla oli toi niin kun ihan joskus tiedätkö, 90-luvulla ja sitten vein sen pois, tämä on leikattu, en mä tätä halua. Mutta niin kun siis on sitäkin halunnut kyllä hyllyyn takaisin kyllä, että se on niin, on se on niin huippuleffa kyllä. Tuo mulla taitaa muuten olla vielä laatunauhalla. Joo, okei. Okay. Neon Maniaksi, se mulla on tuota Saksan nauha. Okei, onko se paskana? Kyllä se ainakin, silloin kun on kattonut, niin kyllä sen pystyy kattonut. Onko Neon Maniaksi muuten just tätä sarjassa? Tässä on, se sarjassa? On samassa sarjassa. Joo. Näytäpä sitä Neon Maniaksi, jos tulee vastaan. Joo, jos se tulee. Eli täällä on vielä tuota avaruuspoliisi ja jättien taistelu. Joo. Löytyy molemmat. Saattaa olla molemmat, nekin on. On tuolla joku Cobraon kanssa, mutta sehän ei vissiin kauhean harvinaan ole. Siinä on tuossa samaa harvinaisuus luokkaa melkein noin DTC:n kartoitus. Onko tämmöistä Neomaniaksia ollut? Eikö löydy Neomaniaksia? Eikö mä vieläkään ikinä elämässäni näe Neomaniaksia? Sano toisen kerran Pink Chiquitas löytyy.
En mä halua mitään semmoista, mä haluan neonmania. Täällä on vielä lisää, kun voi olla. Ai, täällä se on. Ui, sieltäkö tulee? Ui. Saksa nauhalla. Ui jumalauta, neonmaniak, siinä se on perkele. Saksa nauhalla valitettavasti. Yeah. Nyt elämä on täydellinen. Neonmaniaks, ai et. Kuoleman armeija. Löytyi siihen. Onko siellä näyttää olevan siellä Koffy Jumps näyttää tulevan sieltä vastaan. No, katsotaan mitä sieltä tulee. Tohtori Syke. Sekin on näyttävä arviointi. Joo, niin kuin on. Nyt ei paljon. Onko täällä mitään yllättävää täällä VTC-sarjassa? Jos olisi jotakin samaa arvioistettu kuin nuo. Sieltä droidi. Joo. Ei ole tuollakaan mitään. Saisiko se katsoa vielä nuo muutamat? Vai haluaisit ottaa sieltä ne kuvat? No, mulla ei mitään kiire, että jos teillä on siellä, niin mä voin ottaa. Katsotaanko me sieltä vielä tuo? Ei, mulla ei mitään. Siis niinku... Vai joko sulla on mitä? Ollut kiire? Ei, mulla on mitään. Miettäkö se kelloa katselee, että sillä on ihan mitään? Mitä sä tarkoitat? Katsotaanko mitä? Niin, täällä on se yksi hylly. Se oli Hornemin hylly ainakin, mikä oli... Niin, jäi katsomatta ne ylähylly. No niin, tuoltiin. Nyt mä nostan vaikka ne tänne ylös. Samurain kosto ainakin näyttää olevan. Hyvä. Yksikätinen murhaaja. Tuo on aika hyvä kansi. No. Taitaa löytyä mulle jostain. Tuossa on tuokin. Joo. Oikea. Ehkä on kerittiä niin pitää. No, vauhtiyriä tuolla 2005. Näytäpä sitä vauhtiyriä. Tää on tosiaan. Se on semmonen kuminauhaputitilla tehty. Kuminauhaputitilla. Joo. Tää on hakusessa kyllä. Oikeastaan se oli hakusessa vuonna 2015, mä olisin silloin hakusessa, mutta niin kuin, nyt tää on vähän jo tiedätkö, niin kuin, mennyt aika. Se ei tee ysi. Minkäs väliin se tulee? 7-4. Mä en ole oikein järi. Puuttuu välistä, on joku vienyt kotiin. Mm. Siinä ei ollut mitään semmoista. Ei sitten ollutkaan. Onko täällä mitään? Tää on tyhjä. No, se on sitten tyhjä, joo. Ja tää katsottiin jo. Täällä ei ollut mitään. Joo. Mikä? Siis tämä tästä. Varmaan joo. Joo, kun se oli lopottanut. Katsottiinko me tämän välin? Kosta ja Final Mission siellä. Sieltä löytyy Final Mission. Joo. Ei mitään mielenkiintoista ollut siinä. Pyhimys. Ei. Ehletön Raivo. Ui. Chuck Norris. Ui. Onko tässä muita hyllyjä, mitä kiinnostaisi katsoa? Ei. Tää me varmaan käytiin suurin piirtein. Mitä oli tässä? Tämä osasta. Mennäänpä sitten tuohon seuraavaan. Joo. Joo, ne pitäisi ollakin siinä. Joo. No. Ei niitä vain löydy. Ja kyllä kelepaisen se löytyy jostain. Mikä? Side by side. Kansi on semmonen, että kiinnostaisi nähdä. Kasinoa. Täällä on 1000 kaunon tapaus. Mikä 1000 tintti? Niin, tintin seikkaa. No, kun niitäkin on löytynyt puuttuvia tinttejä täällä. Täällä löytyy semmonen, mikä kelepaikalla itsellesi löytys. Mulla on tämmösen versiona kanssa, joka se ei toimi. Joo. Tämä. Se on semmoinen versiona, että se ei oikein toimi. Damn! Se on varmaan sinisellä kanssa. Joo. Huono kuntoilukua tossa. Sieltä jännätä, jos noin on tosiaan digitoinut tuolla siellä ulkomailla, niin kuinkahan moni noista on ollut semmoinen, mikä ei ole toiminut enää? Se voi olla. Et, onko se roski? Niin. Onko ne kattonut ollenkaan? Niin siis voi, no ne on vaan pistänyt sen ja sitten kaapannut ja
se on niinku it is what it is, tiedätkö, että joo. Eikä niitä kukaan niinku käynyt läpi, että niinku onko sitä, saako sitä mitään selvää. Niin se voi olla, että ne loput, kun on kaapannut, ne pelkkää mustaa. Vai? Joo. Niin. Oota, mä katson vielä täältä yli. Tuolla oli Capitol-video, että oli iso liitti. Pitääkö me nostaa tänne, että nähdään, mitä siellä on? Täällä on joku tämmönen hiimeni. Joo, toi on. Mut se on näköjään kontaktimuovilla päällystetty. Joo, se pysyy paremmin. Säilyy. Ne on kyllä yleensä palasina noin pahvikotelot. Täällä on Kalmarli 2000 uudestaan. No niin. Sitähän riittää. No, onko, niin. Onko se VHS? Veettä. Annat sä, no, mennään sitä vielä kuvannut. Mitäs tota, sais mun onko tuplakoppaleita ostaa täällä? Niin. Niin. Kumpa sais? Ja voisi niinku sillain tekeä, että ne niitä beettoja, niin mä voin pistää tarjouksen, tiedätkö, että mä voisin kaappailla teidän beettana, koska suurin osa näistä näköjään on niille. Juu, mä otan näitä. Ui. Täällä on yllättävän paljon näitä sinietikettisiä, mutta mitä ei tiennyt, että on sinisellä etiketillä. Oliko se muuten Betala video 2000 se toinen kappale? Se oli beetta. Kuvalaatu varsinkin alussa hyvin heikko. Onko nähnyt muuten Warnerilla ennen V2-tonnisia? En itse asiassa ole. En ole kyllä minä. Ensimmäisen kerran törmäsin V2-tonnisia. En kyllä ollut SLT nähnyt V2-tonnisia enkä noita vetoja ennen tätä reissua. Mulla löytyy SLTltä V2-tonnista. Mutta ei peittää ei ole. Kymmenen aika pahoja. Missä hurjassa joukossa? Naarmuja. Niin. 806 on joku kattonut. Se on silloinkin oli jo paska. Ja silloin että kopiointivaiheessa syntyneitä naarmuja. Joo. Joo, mä voitan hyvää onnea vaan, että jos meinaat saada näkyviin vielä. Yllättä on paljon noita noita sinihdin kyttisiä. Mä oon mekin. Häh? Eikö siis näitä, just näitä? Joo. On paljon semmoisia, mistä ei tietoa on sininen, vaikka tuo esimerkiksi. Ei ole kyllä tietoa, että sittenkin on sininen kehittyvä. Nyt on. Tästä pitäisi ollakin sininen. Ne on nämä niin kuin ensimmäiset kopiot, ne on toimitettu tänne sitten. Niin varmasti. Se näyttää siltä. Että... Miten, että miten nämä saisi tota pois täältä? Niin, siinä pulma. Rikkomatta kauheasti mitään lakeja. Niin. Sitä sanottiin ennen, että sulla on rakkorissa leffa kädellä, jos kaikki on salattu. Kaikki on salattu. Kyllä täällä yllättävän paljon näkyy olevan näitä sinietikettisiä. Mutta tuo nyt todennäköisesti kalmarallista ei ole sinietikettistä. Ja katso sen numerosarjan perusteella voisi olla sinietikettisiä, mikä on tämä järjestysnumero. Mutta ilmeisesti se ei ole. Tämä pitäisi olla sininen, tämä väiskö on väiskö. Se on sininen. En ole tuommoistakaan varmaan niin laatikkoa näin aikaisemmin. Pelkkä beta-ahtus. Ja tommonen. Pelkkä beta. Oh, siis on koteloita kyllä, mutta ei varmista. Ja sekin on sininen. Hälkkä ampukohammas. Mana ja kakkonen pitää olla sininen. Se on sininen. Tämä kyllä on toinen kappale. Valtapeli on sinisenä. Yhden siirrot on sinisenä. Näitä, tässä ei loppuskaan kerran mennä. Tässä näitä alkaa. Nena, siinäkin oli sininen. V2 tonnissa. Mulla on selvästi niitä vanhempaa varmaan. Tämä pitää olla sininen. Se oli sininen. Ronkkopeli pitäisi olla sininen. Se on. Mä löysin tämmösen hyllyviä sensuuripoistot, ulkomaiset talletukset. Eli täällä on hirveesti tämmösiä filmikeloja. Tässä on varmaan niinku leffoista leikattuja kohtauksia. Tässä oli jotain Ilokatu Hampurissa, jotain pornohommia. Ja täällä on kaiken näköistä helveti. How about that life? Mitähän, löytyisköhän täältä jotain, mitä mä tiedän? Oscar Berg, perikuntalahjoitus, ulkomaiset filmit. Okei, täällä on siis filmiä.
filmiä. Ei valitettavasti VHS kyllä, mutta niin kuin mielenkiintoista, erittäin mielenkiintoista kyllä. Täällähän saisi kyllä niin kuin aikaa kulumaan vähän pidemmänkin aikaa varmasti. Commercial. Kuka auttaisi Paulinhoa, Nepal, Korea, Suomi kopio. Tää on jotain semmoista, mitä mä en tiedä kyllä niin kuin mistään. Terror of the Barbarians. Kuulostaa hyvältä filmiltä kyllä. Touch of Chen. Olemme kaikki uteliaita. Näyttää olevan enemmän jotain seksihommia tää kyllä. Mä kuvaan tällä, näitä voi myöhemmin sitten näitä nimiä tavata. Joo. Joo, se oli semmonen pätkä se, ja tosiaan niin tuossa vaiheessa mulla alkoi sitten jo, niin kuin alkoi jo, mä puhelimella kuvasin tota, niin alkoi puhelimesta jo tila loppua ja sitten alkoi puhelimesta jo akku loppua, että mä en selvästi ollut varautunut kuvaamaan tätä tämmöiseen tahtiin, koska niin kuin aikaisemmin toi kyllä pisin video, mitä mä oon puhelimella kuvannut, mutta kyllähän piru vie se oli sen arvosta, että oli kyllä mahtava setti. Ja olisi ollut tosi mukava siis kuvata niin kuin jätkienkin loppukommentit tuossa vielä, mutta hei, nyt kävi näin. Ja siis mutta ei tuommoista oikein pysty alun perin, siis etukäteen oikein niin kuin suunnittelemaan, koska niin kuin ei ollut aikaisemmin käynyt siellä, niin it is what it is, mutta niin kuin toivottavasti nautitte siitä pienestä ekskursiosta sinne Luoliin, koska me ainakin nautittiin ja siis niin kuin tosi paljon siellä oli kyllä kamaa ja siis löytyi hyviä semmoisia titteleitä, mitä niin kuin ei ollut aikaisemmin kukaan nähnyt, kuten se Your Hunter from the Future. Taisi jotain kolmas kanavaakin olla. Se oli kyllä kovaa settiä. Mutta niin kuin siis loppujen lopuksi, kun, jos se on niin kuin semmoinen kansallinen arkisto, missä pitäisi olla kaikki lain velvoittamana, nämä tämmöiset irtokappaleet, vai miskä niitä sanottiin, tämmöiset julkaistut, niin siis aika vähän siellä oli loppujen lopuksi kamaa. Että huomasi, että tota, niin tietyt julkaisijat ei ole kyllä kauhean tunnollisesti noudattanut sitä. Että oikeastaan ainoa tämä niin kuin Warner Home-video taisi olla niin kuin aika hyvin noudattanut sitä. Ja tota Showtimeilla oli tosi paljon. Mutta niin kuin esimerkiksi joku paljon puuttu Junomedio, kokonaan mun mielestä puuttu kaikki Castle-video, ne onkin ihan paskoja. Samoin kuin Big Partneria ei nyt taida kukaan nähdä yhtään. Ei sillä, että olisi edes halukkaan nähdä. Sitten tietysti niin kuin näitä jotain ihan videon alkuaikojen näitä jotain Eldorado-videoa ei taida olla yhtäkään. Ja sillain, että niin kuin, aika vaihtelevasti, että mitähän mä arvioisin, että siellä yhteensä ehkä oli niin kuin, sen verran, mitä mulla on yhteensä kellarit mukaan lukien, niin ehkä niin kuin 2 tai 3 kertaa sen verran, että niin kuin, siis ehkä vähemmän kamaa oli, mitä piti, mutta se tota noin, niin, kyllä se oli tota noin, niin, sen hienompaa kamaa, mitä siellä löytyy, että tota, tarviipa mennä sitten joskus uudestaan poikkeamaan ja sillä lailla. Mutta semmoinen video, toivottavasti piditte siitä ja painakaa sitä tykkää nappia ja painakaa sitä jaa nappia ja painakaa sitä niin kuin seuraa kanavaa nappia, koska niin kuin, täältä tulee video Space kanavalta tulee näitä videojuttuja.